Tunnelmakartanoiden visahovi sijaitsee Hämeenlinnan keskustan tuntumassa. Tarjoamme tilauksesta ylellisiä juhla- ja kokoustiloja yksityis- ja yritysasiakkaille. Ison yli 120-paikkaisen viihtyisen juhlasalimme lisäksi meillä on baari A-oikeuksin. Tiloissamme vietetään hääjuhlia, syntymäpäiviä ja muistotilaisuuksia kuin yritysten pikkujouluja, kokteiltilaisuuksia ja saunailtoja. Tilaisuutesi onnistuvat, koska suunnittelemme juhlasi mittatilaustyönä yhteistyössä kanssasi. Visahovissa on kaksi saunaa, lempeälöylyinen mutterisauna ja laadukas terveysvaikutteinen infrapunasauna. Kolme nykyaikaisilla AV-välineillä varustettua kokoustilaamme ovat paitsi tarkoituksenmukaisia myös viihtyisiä. Olemme tunnettuja laadukkaista ja maittavista ruoka-annoksistamme. Valmistamme tilauksesta noutopöytää, a la carte-annoksia ja tarjoilumme on tilattavissa myös kotiisi tai mihin vain haluat. Visahovi. Ikimuistettavia tilaisuuksia.